No niin, Samuel Lappalainen, nuorten Suomen maajoukkuejohtaja lähdössä tsekkeihin voimanosto EM-kisoihin ja Kyllä. on matkalla jo Joensuusta kohti Helsinkiä. Prahassa nostetaan EM-kisat niin varusteella 9. ja 13. päivä huhtikuuta. Niin minkälaisella porukalla Suomi on lähdössä matkaan tällä kertaa? Meillä on tällä kertaa aika nuori joukko, että siellä on 8 nostajaa, joista 7 on jopa subjunioreita, eli mä Eero on ainut 74 kilos sarjan nostaja, joka nostaa nuorissa. Supivoittoinen porukka ja nyt kun katsoo tuossa noita etukäteen rankingeja, niin näyttää olevan, että meidän naisilla on hyvät sanssit. Siellä on Määtän Krista näköjään ykkösenä ja Laukkasen Mirolla samalla tuloksella kakkosella, niin minkälaiset odotukset on nyt? No siellä on kyllä, tytöt on tehnyt kovaa jälkeen jo pitemmän aikaa. No Krista ei ole niin pitkä aika, kun ei ole kauhean pitkä vielä edes itse harrastanut, mutta on näyttänyt kyntänsä kyllä niissä kilpailuissa, missä on ollut. Ja no Mirellahan on nostanut jo useammat arvokisat ja tullut menestystä niissäkin, että toivottavasti tulee jatkoa molemmille. Kyllä, no aika vielä uusia tuolla varustepuolella. Mirella on vissiin juuri oppinut käyttää varusteesta kunnolla hyötyä ja alkaa tuloksissa näkymään. Että. Kyllä. Mutta täällä poikien puolella, niin täällä onkin vähän kyyti kovempaa, että tuossa näyttää olevan Sokan Tatu 4. 7-4 ja Björkstedt on näköjään 6. ja muuten sitten niin ollaan kyllä aika kaukana. Mites tuo Hakonen on tuolla 4. Sillä saattaa olla pronssit mahikset. Mitkä fiilikset sulla noiden poikien suhteen sitten oikein on? No toivottavasti nyt jokainen lähtee ihan omaan kisaan tekemään ainakin alkuun ja sitä kautta sitten katsoo mikä se sijoitus on. Että tasohan sillä on joka tapauksessa äärimmäisen kova niin kuin aina EM-kilpailussa. Ja kyllä sillä varmaan lajimitalille Sokalla ja Hakosella mahdollisuudet on. Että muilla pojilla siellä on Mikkilä ja Björkstedtiä ja Törröstä, niin toivottavasti hyvät tulokset ja omia ennätyksiä. Että hienohan se on tehdä aina ennätyksiä noissa isoissa kisoissa. Siellä on uusia kasvoja mukana. Tunnetko nämä kaverit ennestään kaikki? Itse asiassa Mikkilä on sellainen, jota en ole koskaan edes kasvotusten nähnyt. Tai jos on nähnyt, niin en tunnista. Joo, mutta muuten tunne. Jees. No ei tässä sen kummempaa, mutta kun hyvät reissut ja tsemppiä kisoihin. Kiitos.